te hai paiskannut. Kiivän hirveen. Kato, rikosta. No niin. Sä olet treenaamassa. Ja vähän treenaan tuossa. Aha, just. Äänruutin. Äänruutin, justiis. Mä olen just keikalta tuossa tulossa ja toiselle menossa. Helleni mukana. Hellen on autossa, odottaa siellä. Tuolta ikkunasta se varmaan näkee, kyllä se varmaan. Ei se huomaa, se kuuntelee Helka Hynnistys. Niin, se varmaan kuuntelee, sehän on se lemppari musiikki. Niin. Mitäs sä olit vetämässä? Äänruutia vähän tuossa. Annas mulle, niin mä kuuntelen. Joo, otas mä peilin kanssa vai ilman? Ihan otat ihan ilmasi, mä katselen tässä, kun sä... Taivalsin läpi tuulen ja tuiskon. Nähdäkseni sen puutai hoiskon. Toi on ihan okei, mutta nyt sun täytyy muistaa se, kun sä alat tekemään tuommoista roolia, että sä tarvit tämmöistä hattua ollenkaan. Eikä tämmöisiä nemiä, että sä näitä tarvii. Tämmöiset silmälasit, niin ne on ihan turhia. Kun sä lähdet tekemään, sä vedät sen kato sillä lailla ihan omalla tunteella ja ryhdikkäästi niin kuin armeijassa olla. Kädet on tuossa niin kuin asennossa ja sit sä aloitat, että taivalsin läpi tuulen ja tuiskun, nähdäkseni sun puuteri huiskun. Sä otat sen tunteella niin kuin armeijassa otet. Otas uudelleen. Taivalsin läpi tuulen ja tuiskun, nähdäkseni sun puuteri huiskun. No niin. Se on jo paljon lähempänä toi. Ei varmaan vielä valmis, jos mä treenaan oikein. Jässä niin. Kun mä treenaamaan, niin mä menen keikalle ja soittele mulle, kun se on valmis, niin mä voin puhelimessa vähän kuunnella, mistä se kuuluu. Ihan joo, mä otan vaikka nauhurille ja mä soitan sitä sulle puhelimessa. Joo, nauhurille. Se on hyvä idea. Ja palataan sitten ja pannaan puhelimet soittamaan. Sano Hellenille terkkuja. Mä sanon Hellenille terkkuja. Joo, et pitää itsensä tosissaan seipissä. Hyvä. Hei hei. Kyllä mä olen aina sanonut, että minkä takia ne käyttää noita kaiken maailman hattuja ja keinoelimiä ja imitaattori silmälaseja tarvitse.